Päivää, se on lähteville täältä Videospacesta, moro! Ja se oli sitten taas Video Unboxer Season 2 ja jakso 17. Hyvä, ei mitään ihmeitä, ei mitään erikoista ilmoitettavaa tähän hätään, että paitsi nyt ehkä se tietysti, että niin kuin viime jaksossa sanoin, että mullahan on nyt niin kuin näitä enää jäljellä, näitä mestariperunoita, eli mulla on nyt tässä kaksi mestariperunalaatikkoa sitten perattamana, ja viime kerralla siellä oli vähän heikkoja filmejä siinä yhdessä mestariperunalaatikosta, ainakin näin mulle annettiin palautetta siellä, terveisiä Pasille sitten sinne. Mutta toivotaan, että näissä perunalaatikoissa olisi sitten vähän jotain järkevämpää. Mutta aletaanpa katsomaan. Ja onhan mulla tässä vähän tämmöistä niin sanottua mail callia. Mä jemmasin ne tänne taakse joo. Katsotaas nää eka läpi. Jees. Oho, Sotavilmi, Lee Marvin ja Mark Hamill. Voittamaton ykkönen, The Big Red One. No tämähän on jonkin sortin klassikko sotafilmi tämä. Ja oikeastaan aika hyvä sellainen, että ei mitään sen kummempaa vakavia viestejä vähän niinku tämmöseen niinku oteta kantaa niinku tämmöseen sodan mielettömyyteen tai muuhunkaan, vaan se tää on ihan tämmöstä reipasta tuota noin korkean jännitys viihdettä kyllä, ja tämähän on ohjannut veteraaniohjaaja Samuel Fuller, mikä kuulemma mukaan tää leffa perustuu pitkälti sen omiin kokemuksiin rintamalta, mutta eiköhän tätä ole vähän väritetty sitten. Ja Lee Marvini on tässä hyvä kovanaama, kuten aina. Ja onhan tässä nyt tietysti Luke Skywalkerikin täällä sitten näyttelemässä tässä elokuvassa. Se on yksi niitä harvoja muita leffoja Star Warsin lisäksi, missä mies esiintyy sitten. Ja puhun nyt siis Mark Hamillista, kyllä. Hyvä Vilmi, jes. Ja ihan hieno kasettikin siis täältä CBS Fox Videolta, eli Showtime. Valkokantille, eli samaa sarjaa kuin mitä tuolla on Atlantin pikajunaa ja pahan voimaa ja Nosferatua ja Nasta laudassa ja Alien 8 matkustajaa. Että näähän on vähän tämmönen laadukkaampi julkaisija tää CBS Fox tietysti, koska edustaa isoa filmiyhtiötä. Sitten lisää sotaa, hei. David Wolper Presents, Viimeinen silta yli Reinin. Joo, tää on näitä 60-luvun huippusotafilmejä, tai siis niin kuin ison budjetin sotaelokuvia. Minä en ole nähnyt tätä, mutta näyttää olevan taas ihan ok castingi tässä. George Segal, Robert Vaughn ja Ben Gazzara. Joo, en siis ole mikään sotafilmi-entusiasti, mutta sain isohkon kasan tämmöisiä sotafilmejä sitten halvalla tossa, niin ostin ne pois. Mennään lisää sotaa. No niin, sitten on vähän halvemman budjetin sotafilmiä. Tää on varmaan tätä eurosotaa sitten. When Heroes Die, eli olisikohan tää sitten joku italialaista tuotantoa. Ja hieno tämmönen sinikantinen Harley-video, siis vaikka siellä alla on joku toiset tarrat, mutta niin kuin kuitenkin. Joo, ei kyllä, tää kannet ei nyt ihan kauheasti niin kuin anna osviittaa, eikä ole visuaalisesti mitenkään kauhean edustavat kyllä, että näillä mennään sitten. Katos, Tammelan puistokato 44 on tää ollut Tampereella, ui, se on ei ihan kauhean kaukana tästä, missä meikäläinen asu, mutta mennään se eteenpäin. Ui, helvettiin ja takaisin, perkele, Audie Murphy, kukahan se on, onko se jotain sukua Eddie Murphylle, en usko kyllä. Mutta Universal Picture ja sitten vuodelta on 55, no jumalauta, tää on vanhaa, ei vittu. Onks tää joku Korean sodan filmi? Ei kai, toisensa maailmansodassa joo. Ei vitsi, 50-luku, se on alkaa olemaan kyllä tossa sektorilla vähän kyllä liian vanhaa kamaa. Että ei varmasti löydy tissejä eikä verta eikä mitään semmoista. Ja varmasti niin kuin nämä juonikuviotkin on sellainen hyvin isänmaallisia sitten, koska eihän amerikkalaiset mitään pahaa sodassa voineet ikinä tehdä kenellekään. Commandos, kuoleman iskuryhmä, Henry Silva, kyllä. Eli tää on taatusti italialaista kamaa sitten, koska ohjauskin on Maurizio Lucidi. Kukahan tää on, en tiedä sitten. Mutta niin kuin tässä nyt on tämmöinen Unitoid-filmin julkaisema Henry Silva sota-elokuva sitten. Olisikohan tää sitten 70- tai peräti 60-luvulta sitten. Joo, en ole nähnyt. Sitä on joku napsassut kannesta biitin pois. En tiedä, missä se on käynyt. Varmaan joku persereijässä tai jotain.
Joo. No niin, viimeinen sotafilmi, Atlannin valti murtuu. Eli siis tää ei ole sama kuin Atlannin pikajuna, vaan tää on Atlannin valli murtuu. Ja siis siinähän on vanha puunama John Wayne. Ja tää on varmaan vuodelta, olisiko tää jo niinku tuolta noin niin, ei lue kansissa mitään. CBS Fox, mutta hei, tää on R-video, niinku noit aikaisempi oli Showtime, että sieltä voisi joku kertoa, että mikä tässä niinku tää kuvio, että nää on niinku ihan samanlaiset kannet. Se on CBS Fox, kyllä, ja samanlainen leiska tossa, samanlainen valkoinen leiska, ja mikäs toi jo? Siinä on kans joku tommonen Polar Bonnier, mutta sitten täällä lukee jostain syystä R-video täällä alhaalla. Mikä se juttu on? What the hell? No, kuitenkin tää on joku tämmönen kevyt, lähes 3 tunnin epookki sitten vanha elokuva sitten. Joo, en ole ikinä nähnyt, mutta tiedän kyllä hyvin, että 62 vuodelta tämä on kyllä niinku jonkin sortin klassikkofilmi. Joo, tarviipa katsoa sitten. Onhan se julkaistu DVD:llä ja Blu-raylla ja vaikka mitä, mutta kai sen tommoset voi sitten vaikka VHS:sta katsoa. Noni. Hei, sit alkaa mestariperunat laatikosta löytymään tuotteita. Katsotaas heti ekana siellä joku. Oi. Ninja! Vittu, tää mulla varmaan onkin jo. On mulla tää pakosti ollut. Ui. Ensimmäinen aito amerikkalainen ninja-elokuva. No ensinnäkään, tämä ei ole todellakaan ensimmäinen. Ja toisekseen, tämä ei ole elokuva, vaan tämä on sitten jotain TV-sarjaa osa. No mä en muista, onko sen nimi edes ninja. Voi olla, mutta niinku silti, että tuossa on niinku helvetisti selvää paskaa. Niinku lasketetaan tuossa heti kansessa. Joo. Mutta se on semmoinen Magnum Video julkaisu. Niin ja hei. Tässähän oli lupaavan näköinen kotelo tässä, tai siis kirjoitus tässä yhdessä perunalaatikossa sitten, että ninja, eli mennään se eteenpäin. Jaha, ninja 3, jaha, ninja 2, eli joo, nyt löytyy ninja 2 ja ninja 3. Mun on ihan pakko mennä nyt tällä livenä tarkastaan, että olikos mulla nämä kaikki nyt sitten sijaan muuten, se editti pöytä ja tällä. Nyt on vähän pimeetä kyllä, mutta Ninja 1, 2, 3 löytyy kyllä Magnum Video hyllystä. Eli toisin sanoen noi ovat sitten tuplakappaleita. Jos joku kaipaa vähän ninjaa, niin täältä kyllä pesee sitten perkeille. Kunnon ninja. Oikein Ninja 2 ja Ninja 3. Seuraavaksi White Phantom, pimeyden vihollinen. Ja tässäkin on vähän niinku tämmönen ninja-teema sit tässä kasetissa. Ja box. Alfa Panorama, film video, todella halpis julkaisu. Näkee usein tulee vastaan ja löytyy myös hyllystä. En muista, onko ikinä katsonut tätä kyseistä elokuvaa. Kai se pitäis. Ui! Diamond Ninja Force! Josep Lai elokuva. Ei saatana. Tää on kovaa kamaa. Nää on näitä niin halpiksia, että niinku näitä on vaikea edes uskoa todeksi, ellei ole näitä nähnyt, kuinka näin on niinku niin sekavia ja paskoja. Sokeeraavaa taistelutekniikkaa. Rajuja taistelukohtauksia. Hei, tää on ihan klassikko kamaa. Tuhansia vuosia sitten kultaisen ninjasaturin patsas edusti ninjatekniikan ylintä voimaa sille, joka sen omisti. Kultaisen ninjan valtakunta ja punaisen ninjan valtakunta talvuset kummakin tämän patsaan yhteen omistukseensa, ja he taistelivat pitkään ja rajusti voittaakseen sen. Kultaisen ninjan valtakunta voitti tuon patsaan, mutta punaisen ninjan valtakunnan jälkeläiset alkoivat kostaa yrittäen saada takaisin kultaisen ninjasaturin patsaan. Aika lapsellisia nämä klaanit kyllä, niin kuin jostain vitun patsaasta. No mutta anyways, oliko mulla tää? En mä tiedä. Mutta niin kuin se on ainakin myyntikasettina toi, on kans julkaistu ja se on hyvin yleinen. Ja sitten vittu, Leo Fong ja Cameron Mitchell, Last Reunion. Tää mulla löytyykin Geritin kasettina. Se on erilainen kansi, mutta niin kuin elokuva on niin kuin sama sisältö ja se sisältö on, voin kertoa, hyvin kitkerän hajusta paskaa kyllä tämä. Että niin kuin Leo Fong, mä oon sitä miehestä aikaisemminkin puhunut, että jos halutaan niin kuin huonoa laatua, niin Leo Fong on kyllä sen tae. Jaha, sitten on vähän tämmöistä lapsellisempaa makuun. 3 ninjaa sotapolulla, hyvittu.
Joo, en ole nähnyt, joo, lasten elokuva 12, joo, 95 vuodelta, ei, huh, sanon minä. Eteenpäin. Ei vittua, mitä vittua, siis vitun vittu, siis näitä on niinku useampikin filmi. Kolme ninjaa sotapolulla ja kolme ninjaa iskee takaisin. Tää on varmaan sitten jatko-osa. Ei, mitä vittua, kolme ninjaa, Three Ninjas Kickback, tää on 93 ja tää on sitten niinku mitä vittua, tää on 95. Ei, älä vaan sano, että tää seuraava on sitten taas kolme ninjaa. No ei sentä, Amerikan ninja 5 ja no eipä tää kyllä nyt niinku yhtään sen parempi kyllä oo, saatana, tääkin vittu lasten filmi. Niinku siis pistää kyllä niinku siis Amerikan ninja 1-4, nää on niinku suuria mestariteoksia kyllä tämän rinnalla kyllä. Ehkä toi olisi pitänyt nähdä silloin ihan niinku junnuna, että sitä voisi tykätä silloin. Mutta joo, lisää Amerikan ninjaa. Otetaan nämä kaikki nyt esiin, koska mä epäilen, että siellä on. Joo, siellä on. Eli Amerikan ninja 2, 3 ja 4 olisi siinä sitten tuplakappaleena saatavilla sitten. Ja jos sen väärin muistan, niin kyllä. Ai, jumalauta, vittu mikä suora saatana, perkele, Amerikan ninja 1, 2, 3 ja 4 ja 5. Huhhuh, siinä on kyllä niinku, siinä on niinku saatana, siinä on elokuvakulttuuria niinku suoraan vittu niinku, vittu maailman huipulta niinku, ei pääse mihinkään kyllä joo. Nämä on kyllä vaan enemmän tai vähemmän leikattuja nämä kaikki versiot. Monta minuuttia on näistä kaikista leikattu. No tämä on leikkaamaton, mutta niin kun, nämä on niin kun aikamoisia torsoja. Että ne on niin kun, alkaa olemaan nykyään kyllä niin kun, kohta niin kun mielenkiintoisia keräilykohteita, jotta niin kun ihmiset ei muuten välttämättä usko, että niin kun, siis voiko se olla mahdollista, että tuohon aikaan niin kun leikattiin tommosia niin kun, noinkin siis kesyjä nykymittakaavasta, noin kesyjä niin kuin martial arts elokuvia niin kuin, että niin kuin minuutti tolkulla piti kaikkia leikkiä. Mennään eteenpäin. Ja sit meillä on hei täällä Hem Video Film, Bud Spencer, Herbert Lom, James Coco, Charleston. No niin, näyttääpäs hassulta sitten tämä. Eli tää on siis Hem Videon, siis toisin sanoen Nordic Videon julkaisema tämmönen joku Bud Spencer komedia. Joo. Ihme, missähän se Teresa Hilli sitten on? Eikö sen pitäisi tuolla jossain olla pyörimässä? En tiedä. Sitten mulla on Teresa Hilli, Lukki Luke, Lännen nopee. Tää onkin sitten vähän uudempi julkaisu. Miltä se vuodelta tää leffa on? 91. Oho. Tää onkin näinkin uusi elokuva. Eli siis niinku Lucky Luke-sarjakuvasta on oikeesti niinku kuvattu tommonen sarjiselokuva, missä on Teresa Hilli. God damn, aina sitä oppii jotain uutta. En ole kyllä ikinä kuullut kyllä moisesta elokuvasta, mutta nyt olen. Sitten tässä on joku tämmönen Trinity-filmi tuttuista, tuttu tähti, Terence Hill, vauhdikassa komediassa, hurjat sotasankarit. No joo. Joo. No, Oxford-videon julkaisu varmaan taas ihan tämmönen joku ihan kiva yhden euron kirppis löyty olisi tuo. Ei satana, Bud Spencer ja lyhyllä taas. Bud Spencer on lännen vahvin. Tää on taas hienosti tällainen niin kun leikkaa liimaa taktiikalla tehty. Supertähtikokoelman kasetti kyllä. Näistä on epäilemättä, näistä on jotain niin kun, hyvin arvokkaita varmasti näitä jotain Nordic Videon sateenkaarijulkaisuja on varmaan just tämmöisistä filmeistä. Ja nyt mulla on niitä pari onkin siis näitä uudelleenjulkaisuja. En ole varma oliko just tosta, mutta niin kun, en yhtään ihmettelisi vaikka olisikin. Trinity tekee selvää jälkeä. Ohjaus Giuseppe Colizzi, veristen saappainen kukkula. No okei. Boat Hill. No tätä en olekaan nähnyt, eikä mulla tätä olekaan kyllä, joo. Joo. Mutta siis tässä on siis, joo, Bud Spencer ja Terence Hill. Sitten meillä on iso kyrpä. Ei kun siis iso nyrkki jalokyviä jäljellä. Oi, saatana, sitä. Siinä on komia kansi kyllä, siinä on hienosti Bud Spencer piirretty. Pistooli kotelossa siinä noin. Joo, kyllä siis minun on vaikea sanoa, mä oon nähnyt monta kyllä Bud Spencer ja Terence Hill -elokuvaa, varsinkin junnuja, mutta mun on vaikea kyllä sanoa, että mikä nimisiä ne oli ja siis niinku, oliko ne niinku, siis
samoja elokuvia vai siis niin kuin näinkö mä saman useamman kerran vai niin kuin näinkö mä ne kaikki erikseen eri leffoja vaan, mutta ne on niin saman tyylisiä, niin mä en niin kuin muista, pysty niitä niin sillä hirveästi erottelemaan. Mutta anyways, siinä on lisää isonyrkkiä sitten. Iso nyrkki astuu ansaan. Näköjään sama kansigrafiikka on tässä niin kuin toisessakin leffassa. Tai siis niin kuin toi piirretty kuva. Eli tää on Showtimein julkaisu. Big Man 2. Oliks tää nyt sitten Big Man 1? Big Man the Diva. En tiedä. 88 vuodelta ja mistä vuodelta tää oli? 88. Siis samana vuonna tehty kaksi Big Man elokuvaa. No. No. Ei kai se. En. Ei kai siinä mitään. Jos on hyvä konsepti, niin antaa palaa vaan. Sitten, yes, Terence Hill ja Luojan lähettiläät. No kyllä, Eli Wallach ja Bud Spencer, kyllä. Ja Big Partner-julkaisu. Taas jälleen kerran ison partnerin kanssa ollaan tekemisissä, kyllä. Joo, 114 minuuttia, melkoisen pitkä. Ja taas on ihan varma, että siitä on joku harvinaisempi, vanhempi versio sitten. Mutaa kuonoon, sano Virtahepo. No niin, tässähän on lystikäs tää suomen kielen nimi kyllä. Mikäs Media Home Video? Tää on semmoinen julkaisu. I'm for the Hippotamus. No, okei. Okay. Hippotamus. No niin, mutta niinku nää on ihan klassisia nää käännökset. Banaanipojat hula hula saanara. Mutaa kuonoon, sano Virtahepo ja mitäs niitä on? Turpakiini, krokotiili, jne. Enkä yhtään ihmettele, vaikka semmonen tulisi täältä vastaan. Kadonnut todistaja, Terence Hill. Tää on varmasti jotain uudempaa kamaa. 88 vuodelta. No se on näköjään ollut Bud Spencerilla aika tuottosa vuosi. Mä katson, että Van Damme on tässä, mutta ei kai ne sentään. Vittu, se olisi kyllä niinku skandaali. Van Damme ja Bud Spencer samassa elokuussa. Oi, Police for Hell. Mut ei sentään Big Man. Nää on varmaan alkaa olemaan semmosia niinku italialaisen filmiteollisuuden niinku semmosia viimeisiä aikoja. Ne on ottanut näistä vanhoista sankarista niinku 80-luvun lopulla niinku kaikki irti, mitä enää oli irti saatavissa. En siis tiedä, että tämä ei ole fakta, älkää siteeraako mua, mutta niinku tuli vaan semmonen fiilis, että niinku on jotain tommosta, että ne voi olla taustalla, kun niitä on tehty niinku samana vuonna noin monta. Terence Hill, Don Camillo, viijari vai pyhimys? Jaha. No niin, siellä taas kuule Terence Hill vetelee pataan poikia. Joo, ja Nordic Video, tästä minä pidän. Nordic Video, eli siis nämä alkaa olemaan niitä niinku, varmaan niinku ensimmäisiä julkaisia. Ja näköjään siis Adams filmi, eli tämä vissiin tarkoittaa sitä, että se on niinku suomalainen, siis se on ollut elokuvateattereissa tämä sitten niinku Adamsin kautta. Luulen näin. Ja tääkin on jumalata 2 tuntia 4 minuuttia. Se on mun mielestä vähän liikaa tämmöselle Terence Hill, Bud Spencer elokuvalle. Joo. Siinä oli ensimmäinen loota. Sitten seuraava loota onkin vähän vajaa, koska muistaakseni mä myin hirveen läjän ninjafilmejä tonne Italiaan yhdelle tyypille. Ja niin sain ihan hyvät rahat. Siis don't worry, siellä ei ole mitään kauhean harvinaista, mutta se nyt halusi suomalaisia ninjafilmejä, niin totta helvetissä mä autoin. Herra on hädässä sitten siinä vaiheessa. Ajaa, Stephen King, Paholaisen silmät. No tämähän löytyi jo. Mutta ihan ok filmi kyllä tää niin sanois nyt, mikä se nyt oli tää Cat's Eye. Niin, ja tässä on niinku ihan vitun kova kick-ass tunnusbiisi tässä filmissä. Että, ehdottomasti suosittelen katsomaan tämän, jos siis ette ole aikaisemmin nähnyt. Nythän Stephen King on taas kuumaa kamaa, kun se remake. Tai no, ensimmäinen teatterielokuva tästä Itistä tuli ja se on hirveä suksee ollut. Tätä nauhoittaessa niin se on mitä yhden viikon lopun aikana niin kun tehnyt melkein 200 miljoonaa dollaria maailmanlaajuisesti. Että se on merkittävä raha ja varmasti jatkoa seuraa. Ja todennäköisesti lisää Kingin filmatisointia. Mutta niin kun vittu, Kingi saisi tehdä Maximum Overdrive 2, kyllä ihan mun mielestä. Ja Itistä puheen ollen, siinähän se on alkuperäinen versio ja tämähän löytyy kyllä jo tuplakappaleena, että jos jotakuta kiinnostaa tämmönen herkkupala, niin ottakaa yhteyttä, joo. It. Jaha, no niin, Tobe Hooper, herra edesmennyt kauhuelokuvan maestro, eli Tobe Hooperin Stephen King filmatisointi. Mangler-tarina, eli luun murska. Eli tässä on tää tämmönen kirottu mankeli, mikä sitten vetää ihmisiä muusiksi. Ja tässä on Robert Eglundikin
vielä pääosissa. Siis tästä on kyllä tosi kauan silloin, kun mä oon tämän niin kuin nähnyt, mutta niin kuin siis, ja tämähän on leikattu tosi paljon, tämä suomalainen kasetti, mutta niin kuin oon nähnyt sen leikkaamatta silloin aikanaan ja odotin kyllä tosi paljon, mutta niin kuin muistan kyllä, että olin kyllä vähän pettynyt, että niin kuin, ei tämä nyt ollutkaan mikään kauhean erikoinen film. Mutta niin kuin tosiaan niin kuin nyt siis puhutaan varmaan niin kuin katselukerrasta, joka on tapahtunut silloin 20 vuotta sitten. Eikö tämä ole? Joo, 94. Varmaan enemmänkin kuin 20 vuotta sitten, että tarvitsisi ehkä katsoa uudestaan, mutta en mä kyllä tämmöistä leikattua kasettia kyllä ala katselemaan, vaan se pitää sitten saada kyllä jo niin kuin kunnon versiona sitten. Ja sitten hei, Reddyn painajaista, tai siis oikeastaan painajaista Elm Streetellä. Siinä olisi, kuulkaa. Joo. Ja näköjään siis leikattu versio on täällä sisällä. Tää on tää K16 valitettavasti. Eli tästähän on siis Nightmare on Elm Streetillä on julkaistu siis niinku tää K18 versio juuri ennen ihan videolain kynnyksellä ja se on leikkaamaton, mutta sitten tää reissu ja tää 16 versio on sitten niinku lähes 6 minuuttia leikattu. Eli tästä niinku todella sekavaa katsoa semmoista niinku missä ei siis niinku kokonaisia kohtauksia puuttuu eikä sitä evon vittuakaan. Eli en voisi suositella muuten kuin niinku ihan kuriositeettina ja hieltahan nämä kyllä hyllyssä näyttää nämä vanhat Freddy kasetit, ei siinä mitään. Stephen Kingin piina, joo. Noni, Misery, James Caan. Oikeastaan aika loistava filmi kyllä tää. Nää näyttelijät tekee kyllä niinku loistavaa työtä ja oon tän useasti katsonut. Vois kyllä katsoa sen uudestaan, kyllä. Niin. Jees, sehän on huippu filmi ja niinku ehkä yksi onnistuneimmista Kingin filmatisoinnista kyllä, Imho. Ja hei, sitten toinen edesmennyt elokuvan maestro, joka on filmannut Kingiä. Eli minä puhun George A. Romerosta ja minä puhun nyt elokuvasta The Dark Half ja Pimeä puoli on suomenkielinen sen nimi. Joo. Siis nyt en muista, olen nähnyt kyllä, mutta niin kuin en nyt muista, mitä mä olin tästä mieltä. Eikä tämä nyt kauhean huono ollut, mutta niin kuin ei nyt ollakaan mikään niin kuin Dawn of the Dead tai Day of the Dead tai Night of the Living Deadkään kyllä tämä, että niin kuin semmoinen aika välityömäinen mielipide mulle tulee mieleen, kun mä aina ajattelen, että oliko tää hyvä vai ei. Mutta siis täytyy tosiaan myöntää se, että niinku tosta tonkin katsomisesta on kyllä niinku, on aikaa ja paljon. Joo. Jees. Ja Kingiä taas. Ninjaa ja Kingiä ja Bud Spenceria. Vittu, voiko sitä niinku parempaa elokuvailtaa enää olla? En tiedä kyllä, ehkä voi olla, mutta niinku, nyt tuli tämmönen koktaili. Mutta hei, Dark Half. Mä en oo varma, onks mä ikinä edes kattonut tätä. Eiks tääkin oo semmonen, tää on vissiin semmonen kans niinku, mitä vittu on, se on Dark Half, vaan siis Tales from the Dark Side. Niin, eiks tää oo semmonen kans episodi elokuva sitten niinku, että ja siis niinku, mitä? Richard P. Rubinstein, eli Dawn of the Deadin tuottaja. Kuka on John Harrison, joka on ohjannut tää, en mä tiedä. No, mutta siis niinku Romero on ollut myös tuottamassa. Jännä juttu, että tää on vähän niinku vähän saman tyylinen kuin Creepshow. Ja sekin on niinku Romero tuottama ja näin poispäin ja ohjaama. Että niinku nää varmaan taisi tykätä sitten, mutta tästä episodikauhuhommista sitten. Harmi, kun mikään niistä ei vissiin ollut mikään ihan älyttömän suosittu, koska niinku meillähän saattaisi olla koko joukko niinku tämmösiä niinku kymmeniä episodielokuvia Romerolta. Mikäs siitä, mukavaan niitä on kattonut. Ja sitten, Sometimes They Come Back Again. Joo. Kingiä. Saakeli, tosi huonot muistikuvat näistä. Niin kuin, siis en tarkoita, että ne oli paskoja, vaan niin kuin, mä en niin kuin muista oikein mitään. Mä oon ihan varmasti niin kuin nää kattonut, mutta se ehkä kertoo justiin niitä elokuvien tasosta jotain, että ei ole niin kuin ollut sellainen niin kuin kauheita himiksiä katsella niitä sitten uudestaan näin aikaisemmalla iällä, vaan silloin niin kuin tein murrosiässä katseltu näitä, koska silloin oli Kingi kova juttu ja silloin oli niinku näitä tuli justiin paljon silloin 90-luvulla. Hei, Maissilapset 2. Joo. Eli jatko-osa Maissilapsille. Mikähän tää näistä oli? En muista. Mä en tiedä, onkohan tätä leikattu? Tätä Children of the Corn 2. En kyllä nyt yhtäkkiä osaa sanoa. Miltä vuodelta se on? 92. Paljon mahdollista on.
Mutta sen mä tiedän, että tätä ainakin on leikattu ja ihan huolella. Tämä oli peräti Suomessa elokuvissa kyllä, eli Sleepwalkers. Ja niin kuin siis, jos nyt tätä katsoo ihan samalla niin kuin hupailuelokuvana, niin tämähän on kohtalaisen viihdyttävä kyllä. Niin kuin siis, tässä on paljon hyviä efektejä ja niin kuin siis, hauskaa huumoria. Pituus on varsin maltillinen, tunti 24. Ja hyvää gore ja splatteria on, ja siis tämä pääosa näyttelee. Matchin Amik, niin sehän oli tosta Twin Peaks, se on hyvän näköinen kissa. Niin kuin siis kyllä tätä niin kuin oikein miellyttävästi. Mielellään siis tarkoitan sanoa, katsoo kyllä joo. Ja aikanaan niin kuin näin tämän ekan kerran, niin se oli Filminet-versio, eli mä en ole ikinä kärsinyt tätä leikattua versiota. Mutta voin kyllä kuvitella, että tämä on tosi paljon saksittu kyllä. Meidän on tässä sen verran ronskia kamaa kyllä. Joo, hyvä filmi. Sitä katselin sen, olen mä sen nähnyt vähän aikaa sitten, löytyy meidän DVD tuolta, että kyllähän se nyt menee vieläkin sattella niinku sattana kamppina kyllä ihan hyvin läpi. Joo. Sitten hei, Graveyard Shift. En oo ikinä nähnyt, mä oon nähnyt, tää kansi on tosi tuttu, mutta en oo ikinä nähnyt. En tiedä miksi. Tää on niinku samanniminen toinen VHS-elokuva on kans kuin Graveyard Shift, ja se on verivuoro. Se on se vampyyrielokuva, eli tää on sitten tää joku ihan toinen vilmi sitten tämä. Joo. Mutta tää on ihan oikein Paramountin elokuva. Joo. Okei. No, mielenkiintoista, pitäis kyllä katsoa. Yes sir, muutamia vielä, koittakaa kestää. Shokuni ninja, oi vittu ninja, satana ninja, vittu potki, niin satana, potki satana ninja, niin. Joo, tää oli semmonen, mikä puuttu noista Unidet-filmin valkokantisesta japanilaisesta ninja-elokuvista, mutta nyt ei enää puutu. Ja sitten, oi saatana, Mats Helge, vittu Mats Helge, te ninja mission. Oi, tää on niinku niin kovaa kamaa, että jos ette ole nähnyt The Ninja Missionia, niin ette ole kyllä kuule nähnyt mitään. Mutta tää on kyllä niinku pahasti leikattu tää tota Suomi-kasetti, ja enkä yhtään ihmettele, koska siinä on tämmösiä Contamination-tyylisiä niinku päiden ja mahojen räjähdyksiä, kun nää ninjat käyttää näitä räjähtäviä nuolia. Oikein viihdyttävää ninjailua kyllä, että tää kannattaa ehdottomasti haalia jostain käsiin. Ruotsissa on julkaistu muuten DVD siitä. Ja se kannattaa hommata. Mats Helgen kyllä varmasti parhaimpia. Ja ainakin niin kuin menestynein elokuva. Sehän oli USA:ssa yllättävän iso hitti. Mats Helge oli silloin tällä hienolla elokuvalla iskenyt siihen ninjafilmien kovimpaan buumiin sitten heti tuoreltaan. Ja sitten vielä oi, Ninjan raivo. Kyllä. Joo, Euroopan vision Ninjan raivo julkaisu, ja yllättävän harvinainen siis niinku kasetti kyllä tämä Ninjan raivo. En kyllä tiedä minkä takia, koska niinku elokuva on ainakin aivan kamalaa paskaa. Siellä nämä on just näitä tämmöisiä Joseph Lai-tuotantoja, vai mitä näitä on näitä tosi halpiksi, ja mistä ei niinku vittu kukaan tajua mitään. Siis niinku edes Einstein, vaikka se olisi vuosi aikaa tutkia näitä, niin ei se niinku ymmärtäisi. Joseph Lai-tuotantoa. Vaikka se niinku pitäisi pelkästään Ninja Thunderbolttia niinku oppia ymmärtää, niin se ei pysty siihen. Mä väitän, että kukaan ihminen maailmassa ei pysty, koska niissä ei ole mitään järkeä. Ja sitten hei taas Shokosuki. Eli tää on tätä samaa sarjaa, mitä oli noin. Ninja Master, tappomestari, ja The Ninja Master, Return of the Ninja Master. Joo. Mä en tiedä, onko nämä periaatteessa samoja jaksoja vai siis onko nämä niinku eri jaksoja, mutta siis eri julkaisilta kuitenkin nämä ovat sitten. Että niinku, et siinä on ninjaa kerrakseen kyllä, tappomestari. Joo, American Cinema Production 84, kyllä. Timothy Van Patten oli. Mä jotenkin mietin siis Dudikoffia siihen, mutta se onkin toi... Siis tää on vähän Dudikoffin näköinen tää jätkä. Ja voi vittu, niinku sitä on ninja-elokuvia, niin ei hän takakanneen kautta ehkä tämmöstä kuvaa laittaa. Tommosta niinku, ihan niinku joku tämmönen high school-kuva. Saatana. Supersäkki. Supersäkki. Sinne lähti saatana. Ninja-masterit sun muut paskalajat sieltä. Nyt tulee meinaa supersäkki. Ja ui, hyvät katsojat, nyt on kyllä niin ui kamaa, että niinku, ei saatana viekään.
Mä puhun nimittäin semmoitteista kasetista, jossa on lihakoukku kansi. Mä puhun semmoitteista elokuvasta, joka on Ruggero Deodaton ohjaama. Ja mä puhun semmoitteista elokuvasta, jossa näyttelee David Hess. Ja kyllä, mä nimenomaan puhun Ruggero Deodaton talopuiston perällä elokuvasta, eli The House on the Edge of the Park. Ui, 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 ai saatana. Tää on niinku perkeleen hienoa. Tää on niinku tää viihdepörssin julkaisu. Eli tää on julkaistu 2 kertaa Suomessa, mutta tää lihakoukkukantinen versio tästä kasetista on ihan vitusti harvinaisempi kuin se mikä on sekin ihan hieno kasetti, tää, missä on tää tämmönen cocktail-malja kasetti. Haetaanpa se tänne vertauskuvaksi nyt, kun kerta nyt tässä ollaan tekemisissä. Taas jälleen kerran uutta mammuttivideoa, niin samallahan mä tästä hain kuule tähän talopuiston perällä kasetin. Joo. Eli tässä on kyllä niinku joku suomalaisen taiteilijan nämä kannet kyllä niinku tehnyt. Tässä on samaa tämmöistä naivismia havaittavissa kyllä, kun niissä toisissakin piirretyssä kansissa, mitä mä oon teille esitellyt näissä videoissa. Mutta siinä nyt on tää komea kaksikko, eli tämä on sikana harvinaisempi kuin tämä, mutta nämä kummatkin on kyllä niin kuin, on todella niin kuin kummatkin harvinaisia kyllä. Oi oi oi, siinä se on. Ja mä tykkään siitä, että Aleksia ei olisi koskaan pitänyt kutsua juhliin. No ei ehdottomasti ei olisi Aleksia pitänyt kutsua juhliin, nimittäin kun Alex tulee juhlimaan, niin silloin alkaa juhlissa tapahtumaan raiskauksia ja brutaalia pahoinpitelyjä ja murhia. Elikkä kaikkea mitä ja kaikkea muutakin tämmöstä nihilististä ja ilkeätä, niin kuin italialainen Deodato se sen vain osaa. Ja ei ihmekään, että tämä elokuva sitten on ihan kärkititteleitä Englannin videonästi listalla ja niin Suomessakin tämä kasetti meni heti kieltoon. Mutta Suomessa sentään ei ollut uhkana sitä, että jos mulla olisi ollut Talo puiston perällä ja House on the Edge of the Park silloin niin kuin sanotaan 87 tai 88, 90 niin kuin hyllyssä, niin vaikka niitä olisi ollut 2 kappaletta, mulla ei pelkoa, että mä joudun niin kuin, tiedätkö, vankilaan siitä, mutta Englannissahan oli siitä pelko, että niin kuin periaatteessa sä hallussa pito tai levittäminen, niin sä joudut niin kuin, saada sakon tai niin kuin joutua istumaan. Että yksi äijähän siitä lähti istumaan sitten, Nightmarein levittäjä, videolivettäjä. Lähti sitten istua Englannissa muutamaksi kuukaudeksi, että sinne raiskaajien ja ryöstäjien keskelle on myös niin kuin tämä videolevittäminen. Se on niin kuin todella paha rikos kyllä. Näin. Kulttuurissa, joka vihaa, tai yhteiskunnassa, joka vihaa kulttuuria, kyllä. Mutta joo, vielä edelleenkin siis tämä House of the Edge of the Park on UK:ssa kovaa kamaa nimittäin. Se on mun mielestä, se DVD on vieläkin niin kuin 6 minuuttia leikattu ja se onhan se vähän. Tavallaan ihan ymmärrettävää, koska niin kuin BBFC, eli siis niin kuin tämä brittien elokuvatarkastamo, ne ei hyvällä katso tämmöistä naisiin kohdistuvaa seksuaalista väkivaltaa. Ja varsinkin tässä se on tehty vähän niin kuin aika viihdyttävään niin kuin malliin niin kuin tässä, tämä, niin kuin varsinkin tämä häijyin kohta, missä David Hess, eli Alex sitten raiskaa ja viiltelee samalla sitä teinityttöä, niin se on kyllä vähän niinku aika ikävää katseltavaa kyllä, että siinä mielessä niinku ymmärtää kyllä, että niinku että näitä tämmöisiä elokuvia ne ovat vaaraksi yhteiskunnalle joidenkin mielestä. Joo. Mutta kaikesta huolimatta tai ehkä sen takia kyseessä on aivan loistava elokuva mielestäni, täyden 4 tähden elokuva kyllä, että niinku huolimatta näistä tämmöisistä sleaze saasta juuristaan, niin se on oikeasti niin kuin onnistunut ja jännittävä ja hyvä tunnelmalla varustettu kyllä tämmöinen jännäri filmi. Ainoa mikä vähän pilaa on vähän se loppu viimeiset niin kuin 10 minuuttia, mutta ei se vähän lievästä epäuskottavuudesta huolimatta, niin ei kai se nyt niin vakavaa ota. Antaa sen mennä sormien välistä sitten. Jees. Huhhuh. Siinä oli taas sitten vähän matskua kyllä sitten, että näissä näköjään näissä mestariperunalaatikoissa on vähän enemmän elokuvia kuin niissä edellisissä laatikoissa, että niin kuin mä vähän ehkä arvioin väärin tämän niin kuin filmin pituuden sitten, mutta
Ei mitään. Näillä mennään sitten. Eli tuota noin niin. Kiitoksia. Kiitoksia, että jaksoitte tähän asti katsoa. Mä veikkaan, että useimmat teistä kyllä luovutti jo. Mutta kiitos, että te olette täällä ja tuota noin, niin palataan taas tässä pari viikon sisään seuraavassa videossa. Nyt mä menen juomaan jotain. Hirveä jana tuli. Suuta kuivaa.